Timnin rukit ovat olleet erittäin luotettavia ja hyvässä kunnossa ja hyvin huollettuja, kun ne ollaan ostettu, ja laatu on ollut erittäin hyvä. Olen Kai Sainio, Mäntän pintakäsittelyyn toimitusjohtaja. Mäntän pintakäsittely tekee teollista maalausta keskiraskaaseen teollisuuteen. Mäntän pintakäsittelyllä tuli 2000-luvun alussa tarpeita uudelle trukkikalustolle ja tutustuimme silloin Timlinin toimintaan. Ja siitä lähtien olemme toimineet yhdessä ja olemme hankkineet heiltä isoja ja pieniä trukkeja. Trukin vaatimukset on tällä hetkellä kasvaneet merkittävään osaan ja isojen kappaleiden siirtelyyn määrä on kasvanut jatkuvasti. Timlinin toiminta on ollut suoraviivaista ja palvelu on ollut erittäin hyvää ja sieltä on aina saanut apua tarpeen mukaan. Timliniltä on saanut aina laadukkaita käytettyjä trukkeja, ne on ollut takuualaisia ja ne on hyvin huolettuja ja laatu on ollut hyvä. Jos on jotain ollut, niin asiat on hoidettu nopeasti kuntoon. Uuden koneen hankinnassa ollaan yleensä kartoitettu tarpeet ja jos ei heillä ollut heti sitä tarjota, niin he on etsinyt sen sopivan koneen siihen tarpeeseen ja se on toiminut tällä ja aina. Rehti ja vastuuntuntoinen yritys. Trukki Timlin on toiminut erittäin hyvin ja ollut erittäin ammattitaitoista toimintaa ja palvelua. Olen erittäin tyytyväinen Timlinin toimintaan.